Niin, me puhutaan marihuanasta, koska Vancouverin kaupungista on tullut vähän tämmöinen marihuanan vapaustaistelun keskus. Siellä suhtautuminen on aika avointa. Marihuonan polttaminen Vancouverin kaupungin klubeissa ei haittaa viranomaisia niin kauan, kun järjestyshäiriötä ei synny eikä tiloista löydy alle 18-vuotiaita. British Columbia-provinssin marihuonapuolueen perustaja uskoo, että huume vapautuu Kaliforniassa hyvinkin pian ja että Kanada seuraa pikaisesti perässä. If the Americans legalize marijuana in California, it will happen very quickly everywhere. Because California is 40 million people, and you cannot have legal marijuana for 40 million people and then illegal for others. If and when they make marijuana legal. Toistaiseksi Yhdysvallat pitää kuitenkin tiukasti silmällä pohjoisnaapurinsa huumepolitiikkaa ja Emeristä on tullut sen kiistakapula. Yhdysvallat on vaatinut hänet maahan kärsimään vankeusrangaistusta syynä laittomasti Yhdysvaltain puolelle myydyt hampunsiemenet. Niistä tulleet rahat käytettiin hänen mukaansa vapaan huumepolitiikan tukemiseen ympäri maailmaa. We gave $4 million away to good groups all over the world, including Scandinavia, including Finland, for the global marijuana marches, right? For like in Helsinki, they have this march every year, like we do. We would pay for the posters in Finnish. Kaikki liikkeessä myytävä on laillista ja yksi erityistuote ovat hampusta tehdyt vaatteet. Itse huumetta sieltä ei saa, mutta yläkerran klubihuoneessa käyttö on täysin vapaata. It's illegal to possess marijuana, but the police don't put people in jail or give people fines for that typically. So in all the years we've been here allowing people to consume cannabis in this building, we have never had a client charged or arrested for doing so. Emerin mukaan marihuonapuolueen painoarvo alueella on kasvanut kaiken aikaa. In 2001, when we began the party upstairs, we did very well in the election. We had 3.5% votes, 52,000. And since then, we have negotiated alliances with bigger parties, and which is our intent to join with a more powerful group to make our point heard. Hän syyttää myös alkoholitielusta siitä, että se pitää poliittisia päättäjiä talutusnuorassa, koska se pelkää huumeen laillistamisen vähentävän viinan myyntiä. The Partnership for Drug-Free America, their sponsors are all beer companies and pharmaceutical companies, and then they pay this money to buy advertising to say marijuana is a bad thing. So we realize that the big business of pharmaceuticals and alcohol are against us. You want to try this? Tämä herättää varmasti